Hei, tänään lähdetään ajaan Saimaan kanavan vartta niin pitkälle kuin pääsee, eli rajalle asti. Paikallisopas Mikko, morjesta. Moi. Päästäänkö me näkemään se kuuluisa uusi raja-aita? Pitäis päästä. Jos mikään ei ole muuttunut sitten viime näkemän, niin pitäis päästä. Mennään katsomaan. Niin, morsta täältä Lappeenrannasta. Tuo paikka, mistä me lähdettiin liikkeelle, oli vanha Kanavakäsyyrin talo, eli nykyään Saimaan kanavan museo. Ja mennään heti tämän Kutostien alitte tässä. Sen verran kun aiheeseen tutustuin, niin sen kyllä tiesin, että kanava on joskus tehty uudestaan, mutta mä tajunnut, että sehän on paikoin ihan niin kuin eri uomassa. Ettei se ole pelkästään levennetty ja syvennetty. Juu, se menee osan matkaa niin kuin oikastu. Eli niin justiin. Tässä on nyt oikealla uutta uomaa ja tää on nyt vanhaa uomaa. Siinähän on sulku. Tästähän joskus muinoin oli jo semmoinen ensimmäinen yritys. Yhdestä paikasta ne koitti kaivaa tuon salpausselän läpi niin kuin kanavan, mutta onneksi se ei onnistunut, kun se olisi mitään Saimaan tyhjentynyt sitten. Tuhoutui nyt yritys vielä alkaikin. Niin se on jo joskus Se oli aika jotain keskiajalla. No me jotain sellaista. Kaunis syyspäivä, mutta ihan hirveä tuuli täällä. Se nyt ei haittaa tässä vaiheessa, kun on vielä myötäisen, mutta takaisin tulossa voi olla vähän sitkeitä. Nyt menee kerran polkaisen, niin pääsee periin. Tätä on joku parikymmentä kilometriä täällä Suomen puolella, eikö siellä? Sitä luokkaa. Toinen samanlainen naapurin puolella. Joo. Johonkin Viipurin edustalle, kun se sitten laskee. Onko koskaan mennyt lävitse asti? On mennyt. Viipurin lähelle se tulee, joo. Kyllä. Se on varmaan ihan hieno reissu siihen aikaan, kun se vielä oli hieno reissu. Oli. Onko niitä 8 niitä sulkua tässä, siis koko matkalla, eikö niin? Teihin Suomen Montahan puolella. niitä nyt oli? 3 on Suomen puolella. Mä sanoisin, että niitä on 8, koska siinä alkuperäisessä kanavassa niitä oli 28. Että on niitä aika paljon niitä altaita yhdistelty. Joo. Kovasti on hiljasta. Liikkuuko tässä nyt siis enää mitään? No käytännössä ei. Joku huviveneilijä on ehkä saattanut käydä tuolla niin pitkälle kuin nyt pääsee Suomen puolella, mutta Niin. Joo. ei sen pidemmälle. Ei ole meinaan ollut ihan pikkurutistusta tämän tekeminen. Se eka versio kesti 10 vuotta rakentaa. Joo. Ja siis sehän on siihen aikaan ollut keisarikunnan sisäinen järjestely. Niin oli joo. Joskus 60-luvullahan tämä vasta sitten on niin kuin tämä nykyinen uoma tehty. Joo, avaustilaisuus taisi olla, oliko se elokuun 5. päivä 68 taisi olla. Jep. Joo. Tästä piti saada syvempi. Niin sitten piti tehdä syvä väylä tuonne Saimaallekin, eikö niin? Joo, tällä näin se menee. Joo. Ettei mikään ihan pikkureitti. Eli tällä kohtaa tämä uusi ja vanha on samassa uomassa. Joo. Joo. Ei tunnu tää tiekään kauhean vilkas olla. Joo, ei. Meneekö tässä molemmin puolin tämmöiset? Osa matkaa menee toi puoli. Siinä tulee tommosia paikkoja, missä niinku, jos joutuu niin jyrkänne, niin se Että se vaan katkee. Joo. Mutta tää puoli menee ihan päästä päähän. Okei. Oliko sulla on kotoa rajalle matkaa? Suorita siitä taitaa olla joku, olisiko vajaa 20. Onko tää nykytilanne nyt mitenkä muuttanut fiilistä? No ei. Niin, kai siihen on tavallaan tottunut. Niin. Ja totuus ollut tiedossa ennen. Joo, ei tää sellainen. Täällä on ikänsä ollut, niin ei se sellainen tunnu. Vähemmän on vääripysäköityjä autoja. Niin justi. Joo, ja kyllä toi Kutostie, niin raskas liikennekin oli paljon paremman tasosta ajoneuvoa kuin mitä ennen vuonna. Joo. Tosta lähtee nyt se vanha uoma. Mennään tuolla puolella vähän. Okei. Niin haarautuu. Tästä menee niin. vettä sinne. Ai niin joo, tässä on tämmönen yhdyskanaali. Kun tässähän on
Muistanko mä oikein, että Saimaa on jotain 75-76 metriä On, merenpinnasta? joo, 76. Niin eli se on niin kuin keskimäärin 10 metriä per sulku se Joo. tavallaan se Mikähän panotus. Korkein on, se on yli 10 metriä jonkun matka ja sitten siinä on ihan muutama metri sulku jossain kohtaa. Joo. Niin vaihtelee. Mutta silloin kun niitä on ollut 28, niin siinä ei ole kyllä monta metriä ollut. Sinänsä sääli, että tämmöinen kauhea investointi aikanaan niin on ihan tyhjän panttina nyt tavallaan. Ei ole sen paremmin turisteja kuin tavaraliikennettä. No ei oo. Mitä se viimeisin idea oli tehdä tää koko touhu Suomen puolella rajaa pitkin tonne Niin. Suomenlahteen. Niin. Vasta ollut vähän pidempi. Se on vähän pidempi ja ei sekään nyt varmaan ihan ilmanen ole. No, ei. Mutta joku siinä puolustuksellisen näkökohdankin heitti, että se olisi tämmönen niinku vallihauta vähän. Totta. Soskuan sulku. Mistäs näitä nykyään ohjataan näitä sulkuja? Jostain etänä. Ei näissä ole enää ketään näissä kopeissa. Joo. Ei ole ollut vuosia. Joo. Niin mä arvasin. Tuo pyöräilypaanahan täällä on mitä mainioin. Kyllä. Kyllä tässä nyt kerran kesässä pitää käydä ja parhaimpina 2. Niin, just. Mikä ettei. Tässä on jännä paikka, se Ylivuotoränni. Tämä vanha uoma loppuu nyt tässä kohtaa tähän. On se aika paljon kaposempi väylä kuin tää uusi. En tiedä mihin tosta nyt sit menisi, jos tonne hyppäisi. Se on kyllä hyvä. Tom Cruiset niin kuin siinä yhdessä Joo. Mission Impossible putka pistää tuolta kanavasti siihen. No mä annan sulle tästä valjaat ja kameran, niin me kokeillaan. Niin, toi on nyt taas jo alempana kuin tää. Totta. Voi vitsi, on siinä ollut suunnittelemista tavallaan, kun sulut menee niin kuin eri tahtiin. Joo. Nehän olikaan joskus, siis 30-luvun lopussakin piti ruveta sitä vanhaa kanavaa laittaa, mutta kun tulikin vähän muita hommia siihen, niin se jäi sitten. Ja sodan jälkeen se oli kai vähän hankalaa se naapurin kanssa kommunikointi, niin se otti sitten se 20 vuotta ennen kuin se saatiin. Niin ei heti tullut mieleen, jos me tultaisiin teidän puolelle vähän kaivelemaan. niin. Se on muuten kuulemma ainoa lajissaan tänä päivänä maailmassa tämä, että tämä kanava-aluehan on Venäjän puolellakin niin kuin Suomen vuokraama. Joo. Niin Panaman kanava oli kuulemma aikoinaan niin, ja niin kuin Hongkongit ja nämä on ollut. Mutta muut järjestelyt on purettu, mutta tämä nyt sattuu vielä olemaan. Saa nähdä, koska siihen tartutaan. Meillähän pitäisi olla periaatteessa niin kuin alamäkeä tämä koko matka, jos tuolta lähdettiin 75 metristä. Ja... Niin joo, tässä ei nyt tällä pätkällä nousumetriä tajat tullut. Niin. Ei noita siltojakaan tässä kauhean usein. No ei. Itän jälkeen ei muuten ole kuin se iso silta siellä Nuijamaalla. Okei. Joo, ei oo. Onko tää joku avattava? Joo, tää on nyt Mä ajattelin, kun se on noin matala, ettei niin sanottu Kansolan läppäsilta. Selvä. Joo, nyt kun katsoo tuosta
Eli me ollaan nyt se uuden ja vanhan kanavan välissä, eikö? Juu. Joo. Niin, tultiin vanhan kanavan varrelle. Jännästi tämmöisiä pätkiä täällä tätä vanhaa uomaa. Joo. Niin tässä on pelkkä silta, ettei tässä mitään sulkua. Ei jos sulku. Sulut on nyt nähty. Okei. Tän Suomen puolella. Kapenee tää kannas tässä välissä. Joo. Tuossa tulee nyt se paikka, missä joki menee tämän vanha kanava ali. Miten sekin saakeli sitten on mahdollista? Siinä on jollakulla ollut vähän vaakittamista, että mikä on missäkin pinnassa. Soskuanjoen uoma, jota käytettiin myös ylivuotovesien purku. Jokenen johdettiin kulkemaan kanavan alle itse rakentamalla kanavan alle holvirumpu. Ok. Ei mitään turhia jätkiä. On se aika vaatimattoman kokoinen tuo uoma tällä kohtaa. Joo. Mut niin aikoina varmaan palvelu. Ilmeisesti. Niin. Kansalan rullasilta. Kanavan tyhjennysluukkumekanismi Soskuan jokeen. Tää on aika hieno rakennelma. Siis on tosta rullattu sivuun sitten kun paatti on halunnut mennä. Tänne pitää tulla sitten takaisin, jos lossi on rikki. Okei, Tästä niin ei muuten justiin. ei pääse Jo, niin yli. tää menee ihan niinku kärkeen asti. Joo, sit yli ei pääse muualle. Selvä. Siinä meillä onkin päivän jännitysmomentti. Onkin hauska tämmönen suojaisempi kuja. Joo. Tossa on nyt se paikka, mistä menee taas sen ison kanava, uuden kanavan ali. Herra jeestä, joo. Niin se menee tästä niinku Joo. alitte. On siinä vesi-insinöörillä ollut vähän funtsimista. Siinähän ne on rinta rinnan, vanha ja uusi. Täällä on kanssa semmoista väylää, ettei täällä Suomesta toista tämmöistä kyllä löytyy. No, ei nyt ainakaan montaa. Harmillinen se helposti menee nyt tähän myötätuuleen. Kyllä. Joudutaan maksaa velat takaisin mennessä. Niin tuolla tulee se lautta, niin onko nämä nyt kumminkin niin samassa pinnassa tässä tää vanha? Joo, nää on, Joo. tää on niemi, mikä päättyy sinne. Niin. Joo. Tähän on tehty ihan vartavasti tämmönen pyörätie. Joo. Mä oon tätä joskus aikoja sitten katsellut, että tarvitsisi joskus, jos tällä päin liikkuu, niin käydä tää ajamassa. Mutta sitten kun mä näin sulta täältä videon, niin sitten mä fokusin, että no sultahan mä tietysti tänne kysyn suuntamerkkejä. Hyvä.
Mikolta siis löytyy kansapyöräilyvideoita Luonto kutsuu -nimiseltä kanavalta. Harvakseltaan tulee, mutta Ei se määrä, vaan se laatu. Okei. Vesiväylä. Tässä on kyllä potentiaalia vaikka mihin. oh. Vaikka uimareissu. Mm. Tämä on kyllä tämmönen kummeli. Mikä se oli? Selviytyjät. Menee oikeasti sujuvammin vaikka lasti päällä niin tähän suuntaan, kun on tuuli selän takana. Eikä tää nyt pahasti sivuun laituristakaan voi mennä. Siinä olisi tosiaan tullut pieni kiertotie, jos tämä jostain syystä ei olisi ollut käytössä. Aikamoiset systeemit tänne on joskus tehty. Tuosta päästään, jos poikataan sen verran reitille, että mennään ikään kuin vähän eteenpäin vielä tuonne. Nyt päästään niin sellaiseen paikkaan, mihin se kanava niin loppuu. Sitten vastarannalla näkyy jo naapurimaa. Okei. Okay. Kapenee ennen kuin loppuu. Niin. Tästä koukkaa kohta tielle. Onko sitten tästä? Joo. Okei. Okay. Kaikki ne on kartoittanut. No niin. Joutsenon tie, eikö tämä on sitten nimeltä? Mikä tuossa yli menee? Saattaa olla, joo. Mennään tosta tonne oikeeseen käteen. Joo, eli meidän reitti menee vasemmalle, mutta joo. me mennään oikealle. Me ollaan Nuijamaalla. Eli onko tää nyt jo se järvi, johon se sitten laskee? Se loppuu tähän. Kanava loppuu siis. Tässähän on, eikö tää ole se, missä raja menee järven yli? Joo, Nuijamaan järvi on tässä. Eli siinä se aukeaa Nuijamaan järvi sitten, mihin kanava tällä erää päättyy. Ja jatkuu sitten toiselta puolen järveä. Joo, eli tuossa kanavan suussa ollaan. Kyllä. Tää lähempi tässä on Suomen puolta, mutta toi on jo Venäjää tuo. Joo, kyllä. Eli nyt ei kyllä kannata enää idemmäksi mennä. Eli palataan tuohon isolle tielle. Niin tää on vanha raja-asema. Joo, kyllä. Ja se on, onko se niinku se Joutsenontie varressa paremmin, se, taka sitä kautta mennään sinne? Joo, on. Uudelleen. Joo. Mennään katsoa, jos me löydetään se aita vielä. Näillä nurkin ei kannata drone-toimintaa paljon harjoitella. Tällä kohtaa ei ole meinaan ollenkaan sitä ilmapuolustuksen tunnistusvyöhykettä, vaan ollaan heti suoraan siinä
suoraan kieltoalueella. Sinne jää kanava. Eli tuo pätkä, mitä me tultiin tuon kanavan laitaan, niin se löytyy Outdooractivesta reittinä. Mä pistän linkin tuohon videon kuvaukseen, mutta tämä lenkki on nyt Mikon erikoinen. Okay. Rajavyöhykkeen rinnalla mennään. No niin. Jaha, täällähän meillä on uutukainen aita. Joopa joo. Meneekö se tuossa se varsinainen rajavyöhyke sitten niin niukaksi, että siinä on jo toi ihan valtakunnan pyykikki? Jumalaat. Rengas rikko. Missä meidän litkut? Tässä tulikin nyt tämmönen tauko. Me jatketaan kohta matkaa kohti Lappeenrantaa. Mutta ihan hyvä, mielenkiintoinen reitti. Enpä ole muista ennen ajanut jo tää raja-aidalla käynti vielä kruunas kaiken. Kiitoksia vaan oppaalle. Ei mitään, hyvä, että oli hauskaa. Me pistetään ajokalusta kuntoon ja ei muuta kuin kesun kattelit ja nähdään taas. Moro moro! Ja niinhän siinä kävi ton mun takarenkaan kanssa, että se ei ruvennut pitään ilmaa. Toisaalta ei paljon litkojakaan pursunut, että vähän outo juttu, mutta ei jääty sitä sen enempää murehtimaan ja tutkimaan, vaan laitettiin sitten suosista sisurirenkaaseen, niin päästiin sitten ennen pimeätä takaisin ihmisten ilmoille.